Yli miljoonan jäsenen palkansaajakeskusjärjestö SAK avasi aamulla kolmipäiväisen edustajakokouksensa. Mahtijärjestön ääntä on ollut tapana kuunnella. Joka neljäs palkansaaja tekee tavalla tai toisella pätkätyötä. Osa omasta tahdosta, mutta suuri joukko myös tahtomattaan. SAK mukaan pätkätyön ja nopeasti lisääntyvän vuokratyön käytöstä on sovittava pikaisesti uudet pelisäännöt. Nuori polvi AY-liikkeessä kannattaa tätä varauksetta. Se aiheuttaa varmaan paljon semmoista hämmennystä nuorissa, että ei välttämättä tiedetä, että aina, että minkä työnantajan palveluksessa ollaan, että ehkä semmoiset perussäännöt on hukassa kaikilla tällä hetkellä. Meilläkin on lisätty koko ajan vuokratyövoima ja tulee varmasti lisääntymäänkin, jos ei sille nyt sitten saa jotain muutosta aikaiseksi. Työministeriö ja työmarkkinajärjestöt ovat päässeet sopuun niin kutsutun tilaajavastuun periaatteista. Asiaa pohtinut työryhmä esittää lakia, jossa tilaajayrityksiltä vaaditaan entistä tarkemmat selvitykset ulkopuolisen työvoiman käytöstä. Virallinen syntymäpäiväviikonloppu alkoi kakkukahveilla yli 70 paikkakunnalla. SAK:n edeltäjä Suomen ammattijärjestö perustettiin Tampereella. Liittohallinnon tapaamisessa puheenjohtaja peräänkuulutti uudistumisen tärkeyttä. Rohkea työllisyystavoite. Valtiontaloudessa kaikkea ei pidä panna veronkevennyksinä nyt jakoon, vaan pitää varautua myös tulevaan. Ja veronkevennyksen liikkumatila alkavalla vaalikaudella on pienempi kuin päättyneellä vaalikaudella. Tänään tehtiin Finlandia-talossa suomalaista työmarkkinahistoriaa. Elinkeinoelämän EK hautasi virallisesti tulopoliittiset kokonaisratkaisut, eli tupot. SAK väläyttää jälleen tupon kaltaista kokonaisratkaisua massatyöttömyysuhasta selviämiseen. Työnantajat eivät finanssikriisistä huolimatta lämpene jo kerran haudattuun tupoon. Taantuman uhka on alkanut jo näkyä. YT- ja lomautusuutisia tulee nyt päivittäin. TV1 Plus-ohjelmassa vierailleet työmarkkinajohtajat olivat samaa mieltä siitä, että jotain on tehtävä. SAK väläytti, että jotain tupon kaltaista pitäisi nyt kaapista kaivaa, mutta työnantajat eivät jo kerran haudattuun kilpailukykyä heikentävään tupoon lämpene. Tämän yleistilanteen näkökulmasta minusta on huono, että me tämä vaihtoehto yhteen sovittaa hallituksen talous, vero, politiikkaa ja työmarkkinapolitiikkaa hylätään. Ja mä en pidä sitä periaatteessa fiksuna, mutta totta kai se on. Tarvittaisiin kaveria ja nyt kaveria ei saa ja nyt mennään niin kuin näillä eväillä. Tuntuuko susta siltä, että töissä poljetaan sun oikeuksia? Ei.
Jo yli 10 000 työntekijää on saanut tiedon lomautuksesta tai lomautusuhasta alkuvuoden aikana. Tämänpäiväiset vähennys- ja lomautusuutiset koskevat yli 1 000 työntekijää. Konepajayhtiö Cargotec on aloittanut YT-neuvottelut, joiden päätteeksi lomautettaneen 900 työntekijää. Lisäksi Tampereelta vähennetään 60 työntekijää. Kuitukankaita valmistava Suominen-yhtymä aikoo lomauttaa kaikki 190 työntekijänsä. YT-neuvotteluista ilmoittivat tänään myös muun muassa tarravalmistaja UPM Raflatak, Kauttuan pakkaustehdas Eurassa ja konepajayhtiö Metso. Mediayhtiö TS-yhtymä aloittaa ensi viikolla kaikkia työntekijöitään koskevat YT-neuvottelut. Eläkeiän nostoon ei kuitenkaan aiota suostua. Itse asiassa siinä ei paljon neuvottelemista ole, se täytyy vain peruuttaa tämä väärä päätös, mutta me olemme koko ajan olleet halukkaita ja pitäneet tärkeänä, että keskustellaan siitä, että miten työelämässä jaksetaan nykyistä pidempään. Lauri Lyly on SAK:n uusi puheenjohtaja. SAK:n valtuusto valitsi Lylyn yksimielisesti Lauri Ihalaisen seuraajaksi. Ennen virallista valintaa Lyly löi valtuuston sosiaalidemokraattien äänestyksessä kilpakumppaninsa Petri Vanhalan selvästi. Mihin voitto ratkesi? No mä luulen, että tässä kokemus painoi vaakakupissa. Keskusjärjestöt voisivat neuvotella esimerkiksi työttömyysturvan ongelmakohdat ja yritysten kriisitilanteiden puskurit sekä palkansaajan ostovoimaan liittyvät linjaukset. Tuntuuko siltä, että työpaikan tulos revi tähän sun selkänahasta? SAK toivoo, että työmarkkinoiden keskusjärjestöt pystyisivät sopimaan uudesta neuvottelumallista. Puheenjohtaja Lauri Lyly arvioi TV1 ykkösaamussa, että työmarkkinailmapiiri on koventunut. Lyly ehdottaa yhteistä neuvotteluraamia. Minusta näyttää, että tämäkin kevään kierroksessa niin työnantajienkin otteet on aika paljon kiristyneet ja koventuneet. Että onko tämä niin, että kumpikin osapuoli radikalisoituu, jos ei konsensusta löydetä. Ja tämä on minua huolestuttaa eniten tänä päivänä. Palkansaajakeskusjärjestöt tyrmäävät ajatukset avainalojen lakko-oikeuksien rajoittamisesta. Pääministeri Matti Vanhanen kehotti viikonloppuna työmarkkinajärjestöjä laatimaan pelisäännöt, joilla ahtaan ja lakon kaltaiset työtaistelut vältetään. Ja lakko-oikeus on sellainen yksi perusoikeus, joka kuuluu länsimaiseen sivistysyhteiskuntaan ja ei me lähdetä sen rajoittamisesta neuvottelemaan.